Oikein hyvää iltapäivää kaikille. Nyt näette kansantanssiesitystä. Me ollaan nuorisoseura Harmonikka tuolta Lappeenrannan puolelta Korvenkylästä. Ja esitetään teille kolme tanssia. Ei ole ihan niin perinteistä kansantanssia, vaan vähän uudempaa. Ja tanssit on Schenke, Liska, Svengi, Masurkka ja kaksi kuninkaan lasta valssi. Tätä me käytiin nyt heinäkuussa esittämässä tuolla Tanskassa Nordlake-tapahtumassa. Siellä oli meidän ensi esiintyminen sellaiselle yli 700 henkeä oli yleisöä. Eli sieltä nyt näette, mitä esitettiin. Nauttikaa esityksestä.